sait jo mitä sä halusit. Miksi mun motiivit enää sua liikuttaa? Mä haluan tietää, minkälainen mies huijaa vaimonsa omaisuuden. Sä väitit, että mä olen sun elämäsi nainen. Helena rakas. Mä en ois koskenut suhun pitkällä tikullakaan, ellei mä olis hyötynyt siitä rahallisesti. Sun majatalos oli täydellinen peitetarina mun seuralaisbisnekselle. Ja sä olit niin epätoivoinen ja puutteessa, että sä ostit kaikki ne paskapuheet. Ja siinä sivussa pystyi vielä näpäyttämään Moonikaa ja sun poikia ja vein sut vihille. Harmi vaan, että kaikki se mun likainen työ makuuhuoneessa meni hukkaan. Mutta sä rakastat mua. Miten mä voin rakastaa sua? En mä edes pidä susta. Mun bisnekseltä meni just pohja. Ja arvaa. Arvaa, mikä mua lohduttaa ihan hirveästi. Se, että mun tarvii enää panna tommoista vanhaa ämmää.